arvioinnista ja tai uudesta ydinlaitoksesta, niin meillä on ihan selkeästi määritelty prosessi, mikä se on. Ja niin kuin mä tuossa totesin, niin ympäristöllä aloitetaan, että ensiksi on tämä hyvä ohjelma, mikä nyt on jätetty kesäkuussa TEMille. Se on kuulutettu 12. päivä tätä kuuta. Ja nyt ollaan tuossa valkoisessa laatikossa, jossa kansalaiset on nyt sitten keskeisessä roolissa. Eli nyt kerätään niitä lausuntoja ja mielipiteitä, mitä tähän hankkeeseen liittyy. Ja sitten joulukuussa niin on tarkoitus tehdä lausunto tästä asiasta, ja sitä kautta ikään kuin tämä hyvä ohjelma on sitten taputeltu. Sen jälkeen sitten tämän hyvän lain mukaisesti, kun mennään, niin seuraa hyvä selostusvaihe, ja sen tekee sitten Fennovoima tämän hankkeen osalta. Taas vastaavasti kuulutetaan, järjestetään kuulemistilaisuus ja annetaan kansalaisille mahdollisuus antaa lausuntoja ja mielipiteitä, ja sitten taas teemantaa siitä yhteisviranomaisena lausunnan. Tämä on suomalaisen ydinhankkeiden luvituskaavio, ja siitä mä sanon, että meillä on kolmivaiheinen luvitus, ja kaikki luvitus alkaa ensiksi ympäristöasioista. Sitä varten on tämä ympäristövaikutusten arviointimenettely. Nyt tänään ollaan juuri sitä varten tässä salissa keskustelemassa. Ja kun ympäristöasiat on saatu läpikäytyä, lähdetään periaatepäätökseen. Siinä vaiheessa eduskunta tulee mukaan. Siinä vaiheessa myöskin kunnalta kysytään kantaa näihin hankkeisiin ja kunnalla on veto-oikeusmahdollisuus. Sen jälkeen, kun tämä periaatepäätösvaihe on ohitettu, sitten se on enää valtioneuvoston käsittelyä. Silloin kysytään tietysti kansalaisilta ja asianomaisilta ja kunnalta lausuntoja, mutta sitä veto-oikeutta ei enää siinä vaiheessa ole. Ja myöskään eduskuntan käsittelyyn ei mene enää rakentamislupaan, joka on se seuraava lupavaihe, eikä sitten viime kädessä, kun se ydinlaitos on aikana sitten rakennettu, niin käyttölupakäsittely. Ja tämä kolmevaiheinen luvitus on meillä ollut hyvin toimiva, nimenomaan sitten kun yhteiskunnallisesta merkittävästä asiasta kysymys, niin on pystytty huomaamaan, että se eduskunnan kanta on tärkeä siinä alkuvaiheessa. Ja sitten STUK omana osanaan antaa jo niin rakentamislupaan kuin käyttölupaan sitten sen arvioiminen meidän turvallisuudesta, mikä lain mukaan pitää olla positiivinen, jotta valtioneuvosto pystyy ylipäätään sitten antamaan lupaa tällaiselle ylilaitoshankkeelle. Ja korostan vielä sen, että sitten on, kiitos, avain pitää tiukassa ja kurissa täällä, niin korostan myöskin sitä, että tässä on sitten paljon näitä konventionaalisia lupia, jotka sitten liittyy tähän luvitukseen, ja nehän on sitten kunnan tai paikallishallinnon myöntäviä. Ja sitten puhutaan niin sanotusti Espoon sopimuksesta, joka on kansainvälinen konteksti. Ja tämänkin hankkeen osalta ympäristöministeriö on nyt sitten informoinut meidän lähimaita ja pystyvät sitä kautta hekin osallistumaan kertomaan mielipiteitään. Esimerkiksi Ruotsissa on ollut hyvin voimakasta. Huomioon TEMissä nämä sitten, kun ja tässä on nyt näitä korjaamaa tässä ja sitten myöskin tuolla pyytäneen. Eli suhteellisen laajan. Oman